Just tulin ihan, tästä ei ole kauaa, kun tulin lenkiltä. Mä alan tästä katsoa kohta noi videot läpi, että mitä mä oon kuvannut, voiko niitä julkaista. Siellä tuulee jonkun verran, että sen kuulee, että sen huomasi, että tuulee. Tuulee sen verran, että onko ääniraidosta mihinkään ja onko videomateriaali sellaista, että voi tota, voi. Voi julkaista sen sitten, ja just kun mä tulin, niin mä vähän ihmettelin, että mitä täällä mikä tossa oli, kun mä hissistä tulin, niin siinä kun se on hissin kaide on siinä, niin siihen kaiteen väliin, tai siihen oli jätetty tämmönen, mä ihmettelin mikä tää on, ja otin sen mukaan. Tämmönen sieltä löytyi tosta hissistä. Tämmönen lanka ukko vai mikä tää on, ja mä oon mä en tiedä, onko mä esitellyt, mutta tässä on tää mun tää oma hahmo on tämmönen. Silloin joskus kesällä, nyt kesällä, tuli kesällä ja silloin ostettu sellainen toi 2 euron sellainen lasten lelumuna, mikä onkaan niitä saa, niitä kun laittaa 2 euroa sinne koneeseen ja pyöräyttää, niin sieltä saa. Ja se oli tällaisia erilaisia hahmoja ja mä ajattelin, että mä haluan sen yhden tietyn hahmon, niin tuli tämmönen hahmo sitten sieltä. Niin nyt mulla roikku on sitten kaksi tällaista erilaista hahmoa sitten. Tämmönen juttu tossa löytyy. Joo, nyt mulla on niitä sitten kaksi. Tossa nyt näkee, että kaksi erilaista noita hahmoja sitten. Toinen on vähän pienempi ja toinen on vähän isompi. Kaksi sellaista ja tästä ajattelin laittaa itselle safkat tulille. Mä ajattelin kun ottaa tosta tätä tummaa leipää tähän. Mutta se on yhdellä kädellä, ei se oikein saa tätä. Kyllä se 2 käden leipäjuttu, tää pitää avata, ottaa 2 kädellä tää leipä tästä. Mä ajattelin tollasta laittaa. Sitten mä ajattelin tohon leipähommaan laittaa. No mä en tiedä, onko tää kovin rasvasta, mutta nyt tehdään näin, että tosta ei paljon saa. Tosta saisi nyt jonkun verran juustoa. Tosta saisi tehtyä juusto, niin kuin ne levittää juustoa vielä. Sais, mutta mä teen sen näin, kun se kohta loppuu se juusto. Mä teen yleensä lopulle juustolle, sit kun se loppuu, niin teen sen näin, mutta on aika rasvasta varmaan tehdä näin. Tää kyllä lihottaa, mutta ei voi mitään. Nyt tehdään näin. Juusto sulatetaan leivän päälle 3 minuuttia. Sitten mä otan tän. Mun pitäisi ottaa tämä astia, tää oli syöty, tää on likainen, mä en oo sitä putsannu ollenkaan, kattais. Mulla ei oo täällä, eiku hetkinen. Se saattaa olla täällä sitten. Täällä kun mun ne astiat on ne yhdet, mistä mä voin ottaa, on ne täällä, jes. Uskataan vähän täällä kolistellaan, niin. Tossa on toi. Sitten valio. Näin. Nämä. Ne tonne. Ja sitten sitten taas tämä auki.
noin. Se. Ja sitten se tota... Noi leipät pois. Ja sitten tämä. Wow. Noin, suurin osa nesteistä on nyt valutettu pois. Noin. Sitten tämä. Tähän. Ja sitten vähän sekoitetaan ja ei kun syömään. Ja sitten syödään tästä tätä. Näihin. Oho, se rupesi huurtua heti. Oli niin kuuman näköistä, että se huurtui heti. Sitten niinku syömään kohta. Joo. Sehän huurtui heti, kun ei kun kohta sitten syömään. Aika rasvasta on toi, mutta tää on kevyempää. On sitten jotain kevyttäkin tässä sitten. Sitten kun tätä syödään tätä kevyttä. No. Tällaiset torstain päivän sapuskat on tässä ja ei kun näillä mennään tää torstai ja ei tästä muuta kuin hyvää. Torstai tämä alan kattoon kohta lenkkeily videoita, minkälaisia tuli kuvattua, niin rupean niitä tuossa kohta kattoa ja pistän tän ensin menemään eteenpäin. Ja sillä aikaa kun tää tulee, niin mä voin katsella videoita, minkälaista on, mitä materiaalia on kuvattu ja tällaista. Ei mulla muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä ja tohon ketsuppia päälle, niin kyllä lähtee. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.